Tervehys kaikille. Tänään lähdetään verkolla taas käymään. Tai minä en lähde teidän mukaan. Mä rupean opettelemaan pisteajan tekoa. Tämmönen showvinkin olisi mulla täällä alkamassa. Käykää teidän siellä verkolla, niin mä rupean aloittelemaan nämä aitahommat jo täällä. Tehdään tosiaan semmonen koostevideo niin kuin viimeiskin. Tosi surkeet kelit ollut Pyhäjärvellä ja nyt näyttää vähän paremmalle tämä keli. Ruvettapas kahtomaan, että onko tänne kallaa uinut. Päästellään irti tuo ekana tuosta. Tuulolla. Kylläpä oli sähäkkä lähtö. Kato, leveäkylkistä siikaa. Leveäkylkinen siika tuli heti. Elikkä lahnan lintti. Tää kolistellaan tämä tästä pois. Tuolla lailla. Kanttuvee ja loput vie sitten lokit. Sinne läsähti. Mitä muuta kun ruvetaan jättämään matkaa. Siikaa, ahventa ja kuhhaa sitä yritetään. Tänään tässä saadaan. Verkot on tänään tosiaan semmoisella 3-15 metriä veellä. Se penkareunulta katsotaan. Liikuttaanko me tuo, eikä tuo meidän ankkuri pidä tuolla. Me ollaan tuo 1,5 kilo ankkurin varassa. Meinais lähtee mukana tuo. Veetään tosiaan tämä 120 metriä samman köyttä, niin meinaa liikkua mukana tuo vene. Katoopa, mikä siellä nyt tuli. Onko hyvä kala? Nyt on oikeita merkkiä. Nätti ahven tuli. Kanttuvee. Lokki ei vie tätä vaan mimmiä ja kuottaa mukaan. Saahan tämä tältä irti. Ei mitään muuta kuin lasketaan veret pihalle. 380 grammaa. Ei mitään muuta kuin laitetaan pytty. Katoopa mimmi mikä nyt sieltä tulee. Puikula lahna olisi tulolla. Tuolta. Katoota. Siika. Tuommoinen. Ruvetaanpa kolistelemaan tämäkin tästä. Tämä on semmonen 380 grammaa. Nätti. Nätti siika tuli siitä. Mikä siellä nyt on? Kuhaa olisi. Kuhaa. Tuommoinen. Mä ruvetaan mimikassa kolistelemaan tälle. Hetki pieni. Tämä on jo kanttuvee tämä kuhaa laskettaa nuo veret siltä pihalle. Tämä on semmonen 1,5 kiloa. Ei muuta kuin pyttyy vaan. Tosiaan viime videolla joku arska oli kysynyt, että onko ammattikalastaja. En ole ammattikalastaja, kun ihan mökkikalastaja. Näkeehän tuon vaatteistakin joita. Ja kalustosta muutenkin. Amatöörejä olla mimmin kanssa. Kato, että siellä heti näkyy kuhaa oleva. Onko tuo mittakala? Katsotaan. Tuommoinen. Tämä on semmoinen 834 grammaa. Kyytti lähtee tämäkin. Katohan mulla on käet tervassa. Aerosta lähtee. Ei muuta kuin pyttyy vasta. Siinä on alamittainen kuhaa tuo. Tuona kattaa. Takaisin. Siellä näkyisi oleva siika tulolla. Päästetäänpäs tämä ekana tästä irti. Tämmönen. Tup. Tule tänne päin vaan. Mepä päästellään tuo irti tuosta. Tämä ei ole kuin 450 grammaa. Pistetään takaisin kasvamaan. Jatketaan matkaa heti lennosta. Katoha. Siellä on siika meillä nyt. Tuommoinen. Otetaanpas vähän löysää ja ruvetaan kolistelemaan. On siellä joku muukin kala tulolla. Katsotaanpas mitä siellä oikein on. Kolistellaan. Kanttuvee. Ja tiputetaan no veretkin tuosta samalla. Ei ole iso. Semmonen 300 grammaa. Siinä ei muuta kuin eteenpäin vaan sanoo mimmi venneessä. Nyt sieltä tulee mikä kala täällä on. Katohan täällä on ahven nyt. On siellä toinenkin tulolla.
Tuommoinen appura. Olipa hyvä, että tultiin vielä verkolle. Huukko on aina hukas. Tuo oli jo tajuuto. Epä päästelen tämän tästä irti. Tämä on 280 grammaa veret pihalle siltäkin laittaa pyttyyn. Tarkistahan Mimmi vielä se paino. Menikö oikein? Katsotaan, onko tossa... Ei siinä on mitään. Kyllä se vesi huuhtelee mitä jääpi siihen noita limoja. Katsotaan sitten täältä. Täällä oli tämä toinen ahvenkin, olisi tulolla. Otetaan tuota ala-ainaa vähän mukaan tuosta tuolla lailla. Siinä olisi seuraava ahve. Onpa hyvä, että välillä tulee ahventakin siikoja sekkaan. Päästellähän tämäkin täältä. Tämäkin oli kuollut jo tämä ahve, mutta ihan hyvää veret tulee pihalle. Mimmi testaa 364 grammaa. Pyttyy vaan. Siinä meni ensimmäistä 60 metriä ja perinteisesti vetää sitä toinenkin tuohon samaan putkeen. Ei niitä tukkatiheä sinulta kaloja oo. Mutta ihan riittävästi meille. Kato Mimmi, mikä sieltä tuli. Leveäkylkinen siika on tällä kertaa. Tuommoinen. Lahnan lappu ei mitään muuta kuin kolistellaan ja nakataan lokille tuosta. Puukko. Kanttuvee. Ja ei oteta veriä pihalle. Tämä tulee kyllä nätisti tästä läpi. Tuolla lailla. Mimmi kahtota. Sinne meni hyvää siika. Katohan tuuli meinaa käydä. Nythän tämä meni touhuksi. Kato, on limoittunut verkot. Samanlainen siika tuli taas leveä kylkinen. Ei mitään muuta kuin kolistellaan. Se on kanttuvee ja kello on 7 aamulla. Sen verran myöhään tultiin taas verkolle. Nukuutti hyvin tuossa. Tuommoinen. Mimmistä väärää merkkiä. Katoha. Omma hautonta liikennettä ollut viime yönä. Lahnaa työntää. Loppukohan meillä tuo savusiija syönti tähän. Saapa nähdä. Lokille ruokkaa. Mutta kun järveen vaan takaisin sinne. Kolisteltiin kyllä. Jatketaan matkaa. Mikä siellä nyt tulee? Kato, nyt olisi kuhaa tuolla. Kuhaa. No mitta kuhaa on tuo? 42,5 senttiä on tämä. Kanttuvee. Tosiaan meillähän on täällä 42 senttiä tuo alamittaraja. Tämä on 0,5 senttiä yli. Hyvää pannukuhaa tuli tästä. Tuolla. Tiputetaan nuo vereet samonteen pihalle ja laitetaan pyttyyn. Katohan Mimmi mikä sieltä tulle. Oho. Nätti ahve. Katotaan onko tuo vielä ruokakelepunen. Tämä oli semmonen 0,5 kilo ahve. Vereet siltä irtus vielä. Ei mitään muuta kuin laitetaan pytty sinne. Niin. Tässä ei tai olla kuin 3 metriä vettä. Tässä on pikkuinen luoto. Ihme homma, että noita ahvenia ei tuo enempää tule. Että missä ne oikein lymyä? Katohan, paarma tuli tuonne. Se jää. Mimmi tarkistaa, osuuko tuolla. Siellä. Sinäkö söit sen? Välipala. Mikä siellä nyt on? Siellä olisi kuhaa. Tuommoinen. Nyt on semmoinen hilikulla. Mimmi tarkastaa. Mitataan se. Laitettiin ihan merkki tuohon venneen reunaan. Katsotaan. Ei riitä. Tämä on alamittainen. Päästetään takaisin uimaan tämä. Hetki pieni. Heitetään takaisin 3,8. Sinne niin takaisin kasvaa. Mimmi kahtota. Mitä siihen ukko tehti? Se oli kuule alamittainen. Sitä ei oteta.
Selvitelläpä tuo sotku tuossa ja jatketaan matkaa sitten. No eikä tuo sotku ollut. Näkyy oleva ihan mittakuhaa tämä. On siellä joku toinenkin kala tuolla. Kato, toinenkin kuha olisi. Onpa kuhat liikahtanut. Tämä on kuollut jo näköjään, mutta päästellään irti tästä kumminkin. Tuossa näkyy nuo keltaiset merkit. 42 senttiä on. Se on 44 senttiä ihan mittakuhaa. Tämä on semmoinen 8,5 rammaa. Ei muuta kuin pyttyyn laitetaan ja ruvetaan jatkamaan matkaa. Katsotaan, se tämä meidän verkko on tuo. Seuraava näkyy oleva. Tuolla on kolmas tulle, se on alamittainen. Tämä on ihan mittakala. Mittakala. Kolistellaan. Raskas paketti on vettä, tämä on 120 metriä. Tämä oli semmoinen 800. Ei mitään muuta kuin laitetaan pyttyä ja jatketaan matkaa. Katsotaan, missä täällä oli se pikku kuha. Joko se pääsi irti. Täällä tosiaan tulee tämä pikkunen kuha, päästellään tämä menemään. Mitä päästellään? On tullut isompikin kuha, sekö se sillä nykin? Tuossa on tuo pikkunen. Pistetään takaisin kasvamaan. Katsotaan, oliko täällä joku söpöystys tuossa. Söpöystys. No ei oo. Jatketaan matkaa. Mimmi kahtoo. Mitä sieltä tulee? Ja ainakin kaksi kuhaa näkyy oleva. Me kolistellaan nämä tällä. Tämä oli semmoinen 900 rammanen. Ei mitään. Pyttyy. Kuhaa tulee. Kuha ei tule nuhaa. Kolistellaan. Katoppa Mimmi, mikä nyt tulee. Mikä siellä? Siika. Tuommoinen. Olipas mukava, että saatiin savusiikkaa taas. Kolistellaan tuotusti. Mä väreistelin jo tuo, se on semmonen vajia 400 niin tuo. Ei mitään muuta kuin pytty. Ja matka jatkuu. Taittaa kohta verkko loppua meille. Mimmi kahtelee siinä. Sieltä tuli verkon pää. Sillä lailla. Tehän kävitte äkkiä verkoilla. Mullakin on täällä hommat hyvällä mallilla ruppelemaan aita valmiina. Ensimmäistä kertaa naputtelemassa ja ihan hyvää tuli. Tästä tosiaan pitäisi puutarhaan mennä. Minusta kyllä enempi näyttää, että Amazonin viidakkoa. Teidän kärkistä verkolla käymme ja minä tuon aie saamaan valmiiksi ja vettä ruppee setaamaan. Nyt lopetellaan tällä kertaa tämä video tähän ja palataan seuraavalla kerralla asialle. Hei.